No niin, morjesta taas. Täällä on mopo kaivettua liiteristä esille alkaa tiet sulat. Ja aina se pitää ne ajokautta niin vähän katella näitä laitteita, että missä kunnossa ne on. Ja tuli mieleen, kun viime kesänä tällä ajoin, niin se teki semmoista pientä juputusta. Se tuntuu semmoiselta niin kuin vannekierro, että se väpättää, mutta semmoinen tosi voimakas se. Niin huomasin sitten jossain vaiheessa, että se takarengasta kun pyörittää, niin ketjut välillä muuttuu kirjemmäksi ja välillä löysemmäksi. Vaihdetaan tuo takaratas ja ketjut uuteen nyt tässä, jos se vika on sillä korjatus. Ja loppu se epämiellyttävä takapään vatkaaminen. Tarkoitus oli laittaa uusi ratas ja uudet ketjut pelkästään. Vanha on 38-hamppainen ja tuo 40. Saisi vähän vääntöjä lisää koneeseen. Ketjuja oli nyt tässä vaihtamassa. Tämä on simppeli homma. Iskari irti, saveton ketjusuoja ja lukko irti, ketjut irti. Ja takarenkkaan jo voi ottamaan sen takia, kun nämä, täällä on niin kuin läpipultit tälle takarattalle, niin ne pyöri ympäri. Mutta tässä nyt huomasin samalla tietysti kuin kahdelle, niin laakeri on niin kuin aivan paskana. Eikä ole 10 vuotta reilu kuin vaihe. Tämä on niin kuin ihan tämmöinen rupusen tuntunen ja näköinenkin. Niin pitää ne nuo nyt vaihtaa samalla, eihän tässä mitään järkeä. En muista enää kunnolla, miten tämä homma tehdään, mutta tällä puolella oli näköjään tämmöinen kierrettävä tuluppa, eli tampilla tuota lyömällä tämä lähtee tuosta pois. Niin tämmöinen siellä on. Joo, sama puoli tämän puolen takalaakeri, niin on semmoinen niin kuin tuntee nuo kuulat. No niin, laakerit lähti pois. Eli tämmöinen on tämä rattaan puoli. Sillä on vaan ura, mihin vasten se laakeri laitetaan. Ja sitten tällä puolella on tämmöinen pieni suoja. Suoja rikkavan tuossa. Ainakin tässä mopossa oli. Ja sitten toisella puolella on tosiaan tuo kierre. Ja sielläkin tuommoinen olake. No lähtee ihan lyömällä nuo laakerit. Vähän aikaa piti ehtiä oikeinlaista tamppia. Tuolla lopulla sain. Se on ihan sama kumman sapi ensin. Siellä on tämä väliholkki. Tästähän holkia tuohon laakerin väliin saa se tamppi niin kuin pikkusen ottamaan. Siitä kokeilee vähän molempiin suuntiin. Kyllä se sitä lähtee. Toisen kun sapi irti, niin sitten se on helppo se toinenkin lyy. No nytpä se on huomenna tässä kauppaan lähettävä, että sapi uudet laakerit. Nämä on tosiaan entiset nämä. Sitten alkaa olla takarenkkassa jo kaikki uutta. Kun viime kesänä puhkesi kumi, niin nyt on pränikkä kumi siinä. Ja nyt tulee uudet ketjut ja rattat ja laakerit. Niin ei jää kuin jarrut päivittämättä. Näissä nyt vielä sen tämän pinttään näyttäisi olevan. Niin jospa ne vielä menisi. No niin, nyt on uutta laakeria. Kävin puuilosta hakemassa 3,5 € kappale. Otin samalla eturenkkas, jos vaihtoi. Eli 6201 ja molemmin puolin on nyt suojattu. Jotakin jos kiinnostaa, niin tämä väliholokin pittuus on 58,7 milli. Jarrukiliven puolella on holokki. Tämän paksuus on 10 milliä.
Niin se sillä ei ota pohjaan tuo jarrukilipi kiinni, vaan se toimii. Sitten tänne toiselle puolelle tulee holokki kansa. Tää on 7,5 mm tämä. Eli se männö kansan laakeri vaste. Ja tässä ilmeisesti pitäisi olla nyt niinku mutteri. Samalla tavalla kuin tällä puolella. Mutta minulla on ollut tässä tämmönen yli iso mutteri, vaan niinku tavallaan niin kuin spacerinä tuossa välissä. Tuo on niin kuin puuttunut tästä omasta. Noniin, katsotaan, saadaanko me tehdä paikan. Tästä on jarru. Tanko saa tuonne. Ja sitten tuo rautavilla tuonne. Noin. Sitten nämä kiristyslevyt tuonne ja hyvin rulla. No niin, katsotaan miten pitkät nämä pitäisi olla. Varmaankin tuo. Aika lyhyelle sopi laittaa tuon. Kuitenkin vennyy tuosta, niin onpahan säätövaraa sitten. Ja rälläkälä lyhennys. Ei ole hienoja laitteita siihen. No niin, ketjut on saatu oikein pituiseksi. Nyt ei kun paikalle. Ja tämä sokka sitten niinpä, että se vetopuolella niin ei voi ottaa kiinni mihinkään ja lähtee auki. Eli tuo umpinainen puoli tuonne vetosuuntaan kohti. Noin. Ei paljon jää tilaa kyllä tälle ketjusojakotelolle tämmöisellä 40 rattalla. Sitten tähän vähän tallaa tänne alle. Ja tämä laitetaan ensin. Tälle se varmaan on ehkä suunniteltukin. Ja sitten tuo. Ei mitään muuten onnistu. Tästäkin on jo vähän aikoja saatossa hävinnyt näitä orkkisosia, niin joutuu vähän soolloilemaan, että miten minkäkin kohan laittaa, että se toimii. Ehkä se sinne nyt kestää. Toivottavasti. Ketjusuojat paikalle. Tämä oli muistaakseni aika vaakatasossa. Varmaan tuossa. Takapää valmis. Te pitäisikö ne samalla nyt vaihtaa tuohon eteen, kun tässä on hommat vähän niin kuin meneillään. Joo, vaihdetaan vaan siihen ettenkin nyt samalla. Sokka pois ja nopeusmittari. Tää en muistanut katsoa vielä, että toimiko se. Se pitää melkein joka vuosi putsata tuo talven jäljiltä tuo nopeusmittari. Noin.
siihen vielä toinen rikka. Sitten on 19 milliset. Täällä on napa, täällä mittarin puolella on tämmönen pari milliä paksu mutteri vaan näköjään. Tämmönen tosi outo. Täälläkin on vielä pinta vaikka kuinka. Miltäs nämä laakerit näyttää? Ei näissä kyllä sinälle mitään ihmeempää tunnu, mutta eiköhän vaiheta nyt, kun ne on kerta uudet. Täällä on kanssa samanlainen tämmöinen kierrettävä tämä toisella puolella, ja toisella puolella on vaan tuonne painettu joku suojaksi tuommoinen prikka. Ja nämä on niin kuin suojaamattomat nämä laakerit. Ja tämä on niin kuin tavallaan mikä pitää sen rasvan täällä sitten oikein puolella. Se on tuolla takarenkkassa, on tämä mennyt varmaan niin huonosti, niin se on päässyt vesiin jo tuonne sitten hävittämään rasvat. Ei tässä periaatteessa haittaa nämä suojatut laakerit, kyllä se mahtuu. Pitäisi mahtua täällä niin kuin olemaan. No ihan hyvä annun vaihtaja. Puolalaiset laakerit on viimeksi asentanut. Täällä on kato simmilevy perhana täällä. Eikun niin, tää on tämmönen... Tässä on mikä helvetti tää on? Tää on tämmönen rasvanpidätys. Tää on varmaan se mikä täällä alunperin niinku... En tiedä miksi tällä puolella on, onko se pitäisikö olla kaikkialla. No simmilevy sitten on tämmönen... Mitähän materiaalille tämmönen, ja sitten on tää sama kuppi mikä oli tuolla takaa. Takarenkkassa, että sieltä takarenkkasta varmaan tämä hävinnyt jo aikojen myötä. Kai tämä on niin kuin, että se pitää paremmin tuon rasvan tuolla sisällä. Pistetään takaisin. Siinähän on. Eturenkkaan holokki on 27 milliä. Niin se vähän näyttää siltä, että tämän puolen, missä on tämä kierrekuppi, niin varmaan tällä sidottaan se tämän puolen laakeri tähän nappaan kiinni niin kuin sivusuunnassa, koska tuolla toisella puolellahan siellä ei ole mitään niin kuin pitämässä sitä laakeri, ettei se lähde ulos. Että ainoa mikä sinä pitää sitten lopulta, niin on tuo napapultti, kun se kiristetään. Eli jos tämän puolen laakeri laitetaan nyt tuohon niin kuin olaketta pohjaan ja kiristetään, ja sitten se lopullinen tavallaan tiukkuus noiden kahden laakerin välillä, niin se tehdään sitten tuolla napamutterilla. Minulla pitäisi olla takarenkkassa tuo ehdottomasti nyt se toinenkin mutteri, mikä olisi jengoilla. Nythän meillä kiristyy se vaan tällä ulommaisella mutterilla, niin minun pitää aika tiukkaan lyödä tuo mutteri kiinni, että se pysyy tuo rengas tuolla paikalla, niin se samalla kiristää laakereita koko ajan, koska siellä ei ole nyt sitä toista mutteria. Joo. Sattalassakin osa syy, että siitä on 10 vuotta jo laakerit mennyt noinkin huonoksi. Ei sitä tullut silloin katsottu viimeksi, kun on pistänyt vaan kiinni. Tänne tämä holokki. Noin. Ja sitten tänne tämä ohut mutteri. Ja tällä nyt tehdään se niin kuin laakereiden kiristys.
Keino, kun tämä etuvanne on vähän ruostunut tuossa. Liian pitkä seisoo samassa asennossa. Ja tässäkin pitää laittaa tämä jaru rauta melkein samaan syssyn paikalle, että se onnistuu. Sitten tehdäänpä näin. Pyssyy vielä rengas paikalla. Pitäisi näköjään vaihtaa nämä puslat tuonne. Tämän puolen ainakin on ihan kulunut. Heiluu siitä. Nyt onkin saatu huolto valmiiksi. Ihan ei päästy pelekillä, ketjulla ja rattalla. Ihan hyvä, että tuli nuo laakeritkin nyt vaihdettu. Niin ne joskus oli mielessä joku vuosi sitten, että missähän kunnossa ne on, kun tällä ajelee. Ajelee kuitenkin työmatkakin tuolla välillä, että hyvä on sulla mopo kunnossa. Tuli ainakin nyt laitettu tuossa samalla. Nyt tässä pitäisi olla huolettomia kilometrejä pitkä aika, kun vuosi sitten kasattiin tuo moottori ja nyt tuli vähän muutakin huolto. Eiköhän tällä ole ihan mukava tässä kesäpäästelle meneen. On toki pari pikku juttu tuossa mielessä, mitä pitäisi laittaa. Tuo pakoputki ensimmäisenä. Tehdä siihen semmoinen erillinen holkki, mikä pultataan tuohon sylinteriin kiinni ja sitten se pakoputki tulisi vaan niin kuin holkkisovituksella ja pakoputki jousilla kiinni. Tuo nykyinen versio, niin se muutaman päivän ajat, niin sitä löystyy nuo kiristyspultit ja pitää pysähtyä ja kiristellä, niin se ei ole hyvä. Ja toinen, mikä tässä siinä moottorin kassauksen yhteydessä, niin laitoin nyt sen ohuemman alapään tiivisten tänne. Ihan nuo aukot ei nyt aukke täydellisesti, niin pitää laittaa jossain vaiheessa siihen tuo paksumpi alapääntiviste takaisin. Ja nyt kun on sorvi tullut lisänä työkalurepertuaariin, niin voisi kokeilla tuosta kannesta ottaa sitten pikkusen pois, että saa niin kuin puristukset, mitä sillä alapääntiivisten paksuilla häviää, niin otetaan kannesta ne takaisin. Ja kokeilla muottoilla se kannen muoto sitten vähän semmoiseksi paremmaksi siinä samalla. Mutta ne jätetään tuohon tulevaisuuteen ja nyt lähdetään vaan mopolla ajamaan. Moro. No niin, suoritetaan rattat ja laakeritti sisään ajo. Sisäajon jälkeen suoritetaan sitten vielä tarkastus, että ketjut on oikein tiukkuudella. Ja kuten tästä voidaan todeta, niin löysät on. Sopi jälkikiristi. Tän takia niitä sisäajoja tehdään. Eikä poistunut muuten vieläkään se epäkeskisyys tuosta systeemistä. Vaihdo vielä eturattankin uuteen, kun sattui hyllyssä olemaan ja ei ollut vaikutusta. Ja tässä et oikeastaan jää enää muuta vaihtoehtoa kuin, että tuo itse takanapa on vähän epäkesko. Tässä laakeripesen ja sen rattaan niin kuin välillä on pieni epäkesko, eli se tuo ratas pääsee akselin nähden, niin pikkusen eri paikassa menemään, niin se kiristää sen ketjun. En minä oikeastaan keksi, mikä muu siinä voisi olla. Tuleeko teille mieleen, tai onko sattunut samanlaisia, tai onko sattunut samanlaista tappasta, että se kiristät yhdessä kohdassa, niin sitten pyörität rengasta, niin menneekin ihan vitun tiukaksi. Ketjut 1-2 ja taas löystyy. Mutta se mitä tuossa testiä, jolla kävin ajamassa, niin ainakaan tuossa hiekkatiellä nyt sitä ei niinku tuntenut samalla tavalla kuin noilla vanhoilla ketjuilla. Että se varmaan on tässä ollut aina tuo epäkeskisyys mukana. Mutta se tuo ketjut sen verran kuluu ja jäykkeni, niin se alkoi tuntumaan niin kuin ajaessa, mutta katsotaan nyt, miten se asettuu tuossa, kun on päässyt se matkaan ajamaan, että tuntuuko se. Tässähän jo pitkäaikainen susirajan rompepäivi, niin siihen taas listaa yksi osa, mitä tarvitsee, eli uusi takaa vannemelekken tähän. Niin. Ja tuossa on vähän mielessä, tuolla on parikin tunturirunkkoa,
hyllyssä tuossa ja moottoriosia ja kaikkea, niin tästä inventaaria, että mitä kaikkea puuttuu, että saisi yhden mopon kasattuun tuossa. Se on tuo rompepäivät kyllä ihan hyvä paikka niitä käydä ehtimässä. Saattaa ihan järkevää hinttakin välillä saada jotta pikkuosia, mutta pitäköhän mieli. No niin, eikö moro.